Ui juma! Ei mun olkapää. Ai, ui saatana. Meidän mennä oija. Tadaa! Jalat johtuu tuohon. Tehdään semmonen lyhyt elokuva. No ei. Tuolla on sit illimuukkaa. Me ollaan kuule reissattu pitkälle. Kattokaa Haakiputtaalle. Niko! Ninja, tuu tänne. Oot. Oota, mä tuun sun kanssa sinne. Älä jätä mua yksi. Oh. Tästä alkaa lyhyt elokuva. On pakko kuolla. Se on nirri pois. Oli. Ei muuta. Tajusko, että tästä pääsee vaikka kävelyyn? No, mene tosta. Den. Hyppää tuolta. No vittu, kato. Tää on niinku yhden tyypin millimu. No joo, kyllä mä nyt synty. Tääkö V-alainen video? Et säs kuvaa. Ai ja kuvaat. Sui. Vittu miten nää näy. Nää näyt saatana kuolleelta nipsulta. Mä seis. Mulla silti seiso. Ootko käynyt katsomaan? Tuu todellakin. Mulla jäi ulkkarikin jalkaan. No mulla ei. Wow. Tsiku wow. Älä kuvaa mun onni. Älä. Siitä tarttuu aitsi. Katsokaa rapaa. No vittu, kattokaa! Mulla on vielä täällä yksi. Ja sitten mulla on vielä tulukset. Ai mikä? Tulukset. Niin mitä niistä? Ai mikä sulla on siellä? Tulukset ja tämmönen tarra. Yeah. Kuvattu auton rekkari. Joo, todellakin. Kovata sun Laitetaan se poliisi TV. Tämä auto varasti meidän tikkarin. Ai joo vittu, tuon limuka päälle melkein. Auto varasti. Niin. Hei, kuvaa mua. Äsken sanoit, että onko pakko kuvat? Se on kestävää jäätä. Oi, kato, tää koko ajan Ei muuten me halutaan testi. Minkälainen testi? Nakkaan pyörytä. Niin, lentääkö se yli? Ei vittu, se meni tolle. Tos vai? Joo vittu todellakin. Tuo rengas vissiin vähän. Ja nyt vittu pyssäyttää sille. Saatana. Apua. Äiti, apua. Apua. Hei vittu, pyörän putsaaminen 5/5. Tulee vittu heinäkin siitä. Ui juma, mikä riimi. Ai mun olkapää. Sitten vielä tästä. Joo, ei enää. Mä voin. Niin hei, sulla on omakin pyörä. Ei sitä voi. Hei, oota, nyt otetaan förperson. Kato ihan oikein näyttää ihan paska. No se on maska. Oho. Vittu. Ai mun olkapää! Älä vittu oikein. Tämmöistä on minun elämä. Minun näkö. Täällä on punaista vettä. Tämmöistä on mun elämä minun silmistä. Se teki reijän ja hyppäsi takaa Nään. Hieman ongelmia. Onnistuisiko tälleen? Miten? Kui saat?
Tuolta tulee hermo. Tulee sitten tommonen... Nyt! Nyt tulee YouTubeen kuule legenda. Wow! Wow! Jarrut meni ihan. Tää on mun pyörä kävi uimareissulla äsken. Tää mun pyörä meni tonne sanan lampeen, kato. Paska. No vittu, mun... Saatana eilen ajettiin lätään, kun sä takaa meni ihan. Vittu nää hiukset. Häh? Jatketaan matka. Tuo homo, vittu, anna muu. En mä käy. Ei oo muu homma.